Tänään me heitetään meikkisiveltimet pois ja levitetään meikki kotoa löytyvillä tuotteilla. Huom, en suosittele kenellekään, tehdään tän viihteen vuoksi. Levitetään primeri sukalla. Keitä sukka meinaa imeä tän primerin, mutta jotenkin onnistuu. Se oli aika easy. Kulmakarvat hammasharjalla. Näyttää hammastahnalta. Testataan. Oh no. Ei nyt mikään helpoin, mutta ei nyt mikään pahinkaan. Meikkivoide puhdistus sienellä. Sitten katsotaan, kuinka tää levii tällä. No ei paha, kattokaa. Peitevoide lusikalla ja kerttishaarukalla. Lusikalla tää puoli. Oh my days. Laitetaan tonnekin. Noin. Tonne. Hei, haarukalla tää levitys onnistuu ihan superhyvin. Mitä? Ja tää puoli. Siis tää on kyllä nyt ihan crazy, en voi muuta sanoa. Tää nenä on nyt kyllä aika vaikea haarukalla laittaa, mut kokeillaan. Puuteri vessapaperilla. Tein siitä kolmion mallisen ja sitten testataan. Tää toimii. Bronzer kasvonaamiolla. Tääkin toimii, what? Poskipuna hiusdonitsilla. Ja viimeisenä eyeliner hammastikulla. Ja se on uusi ja puhdas. Ja tossa näette. Toimii. Ja meikki on valmis.